Tervetuloa jälleen urheilun äänen pariin. Meikäläinenkin on päässyt takaisin podiin, mikä on erityisen mukavaa. Kimmo, kun me on aina sanottu, että tässä podissa unohdetaan sekunnit ja maalit ja tilastot ja muuta, niin tänään on vähän toisenlaista. Niin, kun mietitään, mistä urheilu on lähtöisin ja esimerkiksi juuri yleisurheilussa, niin mistä siellä kamppaillaan, niin sehän on ne metrit ja sentit, minuutit ja sekunnit, niin kyllähän se on aika, sellainen, niin kuin aika perustavaa laatua oleva juttu urheilussa kuitenkin. No kyllähän se näin on, totta kai. Maalit ratkaisee ja pikajuoksussa sekunnit ratkaisee. Mutta minkälaisia kaikkia asioita sitten mahdetaan tilastoida ja miten ne tilastot ylipäätään syntyy? Niin, se riippuu tietysti lajista ja koko ajan tekniikkahan kehittyy ja tekniikan kehittyessä mitä erilaisimpia juttuja pystytään tilastoimaan. Ajattele vielä 2000-luvun alussa, niin vaikka yleisurheilussa, pikajuoksussa, niin reaktioaikojen saaminen ylös, niin sehän olisi ollut mahdotonta. Ja vielä sitäkin ennen mitattiin käsiajalla. Mietipä nyt 100 metrin juoksu käsiajannotolla, niin on siinä aikamoinen vaihteluväli ollut, riippuen siitä, kuka siinä kellon varressa on. Niin, että kuinka herkät sormet. Sehän on vaikeutellut ja ajathan olivat vähän niin kuin noin aikoja ja eihän ennen päästy 100:n tarkkuuteen, koska se ei ollut luotettava, koska nimenomaan käsiaika. Että kyllä toi niin kuin tekniikan kehittyminen ja tekniikan mukaantulo, ennen kaikkea maalikamerakin valvonnassa ja tässä varaslähtövilpissäkin tekniikan kehittyminen, niin kaikki on aivan niin kuin valtavaa, miten viimeisen 10 vuoden aikana on menty eteenpäin. Siltikin nyt just nähtiin Suomi-Ruotsi yleisurheilumaaottelussa oli isoja ongelmia lähetyslaitteen kanssa. Mun mielestä sekin on vähän ihmeellistä. Edelleenkin ihminen on 60-luvulla käynyt kuussa, mutta nyt 2016, älä nyt vitsaile, ettei mukaan olisi, kyllä on käynyt kuussa. 2016 ei sitten saada yhtä laukausta aikaiseksi. Niin, tämä tuntuu välillä ihmeellistä, mutta tekniikka on sellainen asia, että se ei ole meidän käsissä omalla tavallaan. Että luotetaan siihen, että tekniikka toimii ja sitten kun tekniikka ei toimi, niin sitten sormi meneekin herkästi suuhun. Mistä säkin mua alat etsimään tilastoja, jos sä ajattelet, että mikähän nyt on vaikka Suomen ennätys jollain matkalla, niin mistä sä etit niitä? No kyllä lähtökohtaisesti aina toivoisi, että pystyisin sen lajin, niin kuin lajiliiton omilta sivuilta löytämään. Eli on sitten kyse jääkiekosta, niin kyllähän toivoisi, että Jääkiekkoliitolta löytyisi viralliset ja luotettavat tilastot. No, SM-liiga on tietysti oma instanssinsa ja heillä omat tilastonsa, mutta kuitenkin löytyisi sieltä lajin parista. Mutta jos mietitään yleisurheilua, missä tilastoilla ja ajoilla ja tuloksilla on suurempi merkitys, niin kyllähän aika luotettava lähde tänä päivänä on Tilastopaja. Nimenomaan Tilastopaja. Se on siis Littoisissa täällä Turun lähellä paikkaansa pitävä yritys ja Tilastopaja toimii niin Euroopan yleisurheiluliiton kuin myöskin Suomen yleisurheiluliiton yhteistyöjäsenenä tai mikä se oikea termi olisi yhteistyössä heidän kanssaan ja sieltä löytyy kattavat tilastot. Mun mielestä menkääpäs katsomaan tilastopaja.fi, sieltä löytyy ihan hämmentävä määrä tilastoja. Se on aika jäätävää, että tuommoista joku tekee. Niin, ja se käy ihan työstä, ja tämähän Tilastopajan toiminta menee jo toisessa sukupolvessa, eli Juhani Jalava aloitti tämän toiminnan, ja nyt sitten jalanjälkiä seurailee hänen poikansa Mirko Jalava. Näinpä tekee, ja Mirko on siis meidän tämän viikon vieraana. Lähdetään Mirkon kanssa liikkeelle siitä, että mistä tämä kaikki sai hänen kohdallaan alkunsa. Urheilun ääni, viikon vieras. Innostus tuli ehkä työn mukana, että tuli mahdollisuus tehdä tätä työtä yllättäen niin kuin ilman oikeastaan minkäänlaista harjoitusta, että sain niin kuin työtarjouksen ennen kuin aloitin. Että semmoinen tausta oli, että yleisurheilin pari vuotta itse ja sitten 12-vuotiaana vuonna 1984 niin tein vähän semmoisena harjoituksena niin piirin ikäkausitilastot. Sen jälkeen en tehnyt mitään 6 vuoteen, kunnes 1992 olympiavuonna Barcelona odotti siellä. Ja olisiko ollut talvella sitten joskus maaliskuuta, huhtikuuta, niin tuli semmoinen tieto, että silloinen maailmantilastojen
tekijä Suomessa, Kauko Niemelä, myöskin Turusta, niin hän oli päättänyt lopettaa. Ja Suomen Urheilulehti oli se, joka otti yhteyttä. Heillä oli silloin semmoinen joka viikkona niin kesällä semmoinen maailman top 30-lista. Heillä ei ollut tekijää sille. Ja jostain syystä, kun he oli kysynyt sitten Kaukolta, että kuka voisi tehdä, niin hän oli maininnut minut, 18-vuotiaan lukiolaisen. Tietenkin isän kautta hän tiesi, että voisi olla jotain, mutta mä sitten ajattelin yrittää siinä lukion ohessa. Ja tietysti se oli suurin osa kesällä, kun ei ollut lukiota. Niin se oli vähän niin kuin kesätyö ensin. Elettiin vuotta 1992. Siihen aikaan ei vielä internettiä ollut, mikä tänä päivänä työn sarkaa helpottaa. Niin mistä sitten nämä kaikista kilpailusta tulokset sai? Koska minusta tuntuu, että kiven alla ainakin nuo tiedot olivat. Näin se on. Silloin oli kova sana vielä faksi. Kaikki Grand Prix-kisojen tulokset tuli faksilla. Ne pystyi tilaamaan IAF:ltä. Ja sitten oli oikeastaan yleisurheilun pyhä kolminaisuus siihen aikaan, eli Track and Field News. Sillä on semmoinen tulosjulkaisu kuin Track Newsletter. Sitten Athletics Weekly Englannista. Siinä oli semmoinen kattava, myös ulkomaita kattava tuloslistaus. Ja Light Athletics Saksasta. Siinä oli tämä kolmikko. Nämä lehdet piti tilata ja niistä se sitten niinku oikeastaan tehtiin. Kuinka luotettavia nämä julkaisut olivat, että jos siellä sattuu vaikka kymmenyksen virhe ollen tai sadasosan virhe, niin oliko se niin, että se virhe sitten kertautui monin paikkoihin? Juuri näin se oli, kun kaikki tehtiin käsin siihen aikaan. Eli jopa tulokset tietysti kisapaikalla tehtiin käsin, niin saattoi olla silloin jo virheitä. Ja sitten ne kopioitiin lehteen käsin, niin luonnollisesti virheitä tuli, mutta ihan samalla tavalla kuin nykyäänkin, niin tarkat ihmiset sitten huomasi niitä ja sitten virheitä korjattiin sitä mukaan, kun niitä tuli. No tänä päivänä toiminta on muuttunut, netin kautta tulee tietoa, digitaalisuus on tullut mukana ajanottoonkin ja kaikkeen, mutta vähän, että ihmisellä tulee käsitys, kuinka laajasta tilastotietokannasta oikein teillä tilastopaja.fi oikein on? No se kattaa tietysti kaikki maailman maat, kun siellä on maailmantilasto, että sehän tekee siitä aika hurjan. Ja Suomen osalta siellä on kaikki radalla kilpailevat urheilijat. Eli hölkkääjät ei tule kaikki tilastoon, mutta kaikki, jotka radalle tulee, niin löytyy sieltä. Eli se on aika kattava silloin, kun kaikki on. Eli vuositasolla puhutaan jo useista kymmenistä tuhansista tilastoista. Tuloksia en ole nyt viime aikoina katsonut, mutta epäilisin, että Suomessa noin 250,000 tulosta tulee vuodessa maailmalta. Ehkä hiukan enemmän, mutta siinä ei se ole tavoite, että saadaan määrällisesti paljon, vaan yritetään panostaa laatuun. Mutta sehän on sitten se ongelma, kun jossain pienessä kyläkisassa tehdäänkin aika kova maailmanluokan tulos, että saada se tulos ja sen luotettavuus. Se on varsinkin nyt olympiavuosina, niin se toistuu 4 vuoden välein tämä ongelma, että niitä tuloksia tehdään mitä ihmeellisimmissä paikoissa ja eihän niihin kaikkiin voi luottaa. Niin tullaan siihen luotettavuusongelmaan. Ennen Rioa tuli selvyydelle, että suomalainen Seppänen ei pääse kilpailevan kisaan, vaikka tulos olisi antanut siihen myötä, mutta Valko-Venäjällä hyvinkin kyseenalaisissa olosuhteissa tehtiin 2 kovaa tulosta, mutta sitten kun nämä urheilijat kilpailevat olympiakisoissa, niin jäivät tuloksistaan melkein 10 metrin päähän, niin eikö tämä sellaisen pienen epäilyksen varjon ainakin heitä noin tuloksiin? Se heittää vähän enemmänkin kuin epäilyksen varjon. Itse olen käyttänyt sellaista laskentatapaa esimerkiksi yhdessä kilpailussa, niin jos esimerkiksi 100 metrin juoksussa, niin kaikki juoksijat parantaa kauden parastaa 20, niin silloinhan se ei ole totta se ajanotto. Samalla tavalla voidaan ajatella Valko-Venäjällä heitetyistä iranilaistuloksista, niin jos molemmat maagisesti laittaa 4-5 metriä tuloksiinsa lisää, niin eihän se silloin voi olla totta. Eli luotettavuus kärsii. Taustalta kuuluu vielä iloista ääntä. Ollaan urheilukentällä Mirkon kanssa ja täällä ilmeisesti sukkulaviestin tällä hetkellä valmistaudutaan. Kuinka paljon itse saat nautintoa sitten itse yleisurheilun seuraamisesta pelkästään tilastoja ajattelematta? No, täytyy myöntää, että kun sitä on tehnyt
7 päivää viikossa 24 vuotta työkseen, niin ehkä se nautintokin on hiukan hälventynyt, mutta kyllä hyvät suoritukset edelleen sykähdyttää. Esimerkiksi nyt olympiakisoissa niin niitä hyviä suorituksia, mulla on ehkä enemmän kuin maailmanennätykset, niin saattaa olla sellaiset urheilijat, jotka nousee sieltä välierätasolta yllättäen finaaliin, niin sellaiset sykähdyttää vielä enemmän. Eli selkeät tason nostot, missä se puhtaus on ihan niin kuin mukana. Siis nimenomaan, ja jos urheilijat nostaa just olympialaisissa sitä tasoa, niin se ilahduttaa, koska silloin se huijauksen mahdollisuus on mahdollisimman pieni. Niin mennään puhtaudesta epäpuhtauteen, eli dopingiin. Niin miten tilastomiehen näkökulmasta ajattelet doping-tuloksia? Tuloksethan mitätöidään, mutta kuitenkin ne on tehty. Ja no ne pitää tietenkin analysoida sitten jälkeenpäin, ja niitä käytetään muutenkin hyväksi, just että nähtäisiin, että miten tiedetään suunnilleen, koska tämä epäpuhtaus on alkanut näistä, varsinkin nykyään tämä biologinen passport, mikä on käytössä, niin se näyttää sen kohdan, missä se tapahtuu, missä välissä se aineiden käyttämisen alkaa. Ja se auttaa sitten siinä, että pystytään profiloimaan myös semmoisia urheilijoita, jotka ei ole vielä jäänyt kiinni. Et ne pitää kaikki tallentaa. Tietenkään mitään arvoa niillä ei ole. Et mulla on ihan sama, mitä joku tekee sitten semmoisilla tuloksilla, joista on jäänyt dopingista kiinni. Et tietyllä tavalla kyllä nyt, kun puhuttiin näistä tekastuista tuloksista, niin jopa sanoin, että dopingin avullakin tehdyt tulokset on mun mielestä arvokkaampia kuin täysin tekastut tulokset tai niin kuin liian lyhyellä radalla tai liian kevyellä välineellä tehdyt. Et ne on sentään tehty ne tulokset. Urheilun ääni, viikon vieras. Niin mennään tähän huijauksen maailmaan, niin otit nämä tekaistut tulokset. Mennään nyt vaikka siihen väärillä välineellä tehdyt, esimerkiksi liian kevyellä keihällä kiskaistu tulos, niin kuinka paljon tällaisia tapahtuu maailmalla, että onko siitä tullut jonkinlainen kasvava ongelma? No se on ongelma varsinkin olympiavuonna, koska niin kuin, mitä monikaan ei tule ajatelleeksi, niin nämä huijaukset liittyy rahaan tietysti. Ja monessa pienemmässä maassa niin kaikki tuki tulee olympiakomitealta. Ja mitä enemmän pieni maa saa urheilijoita olympialaisiin, niin sitä enemmän ne saa rahoitusta seuraavaksi 4 vuodeksi. Sen takia nämä huijaukset keskittyykin pienempiin ja köyhempiin maihin. Ja ne tapahtuu noin 4 vuoden välein. Et nyt en odota, että Lontooseen 2017 tulee ollenkaan yhtä monta. Muutama voi sinnekin tulla, mutta ei tule tällaista 40-50 huijattavan tuloksen listaa, joka tuli nyt olympialaisista. No miten sitten nämä erikoiset olosuhteet, missä on kilpailtu? Kuitenkin kilpailuhan pitäisi olla ihan niin kuin virallinen kilpailu, eikä mikään enemmän koirapuistoa näyttävässä areenalla ollut tapahtuma. Niin, se on hyvä kysymys. Siinähän IAFL oli käytössään se video sieltä Valko-Venäjältä, mikä nytkin me nähdään, millainen oikea moukarihäkki. Siitä puuttu noi liikkuvat osat kokonaan, millä rajoitetaan se, että moukari ei pääse lentämään. Esimerkiksi nyt me ollaan radan ulkopuolella, niin täällä meistä katsoen oikealla puolella niin ei ollut mitään. Joten se heitto olisi voinut lähteä vaikka suoraan keskelle katsomoa, mitä se ei täällä voisi tehdä, koska toi vedetään toi, riippuen heittäjän kätisyydestä, niin se tulee niinku reilusti yli ton sektoriviivan. Ja siinä ei ollut, niinku siitä videosta näkyy, niin sitä ei ollut rajoitettu millään tavalla. Hyvä, että ne sektoriviivatkaan oli edes näkyvissä siellä. Ei niitä pitäisi ollenkaan ottaa sellaisilta paikoilta. Lisäksi heittolajeissa on semmoinenkin ongelma, että senhän pitäisi olla tasainen sen kentän. Ja se todetaan sertifikaatilla, että kenttä on tasainen. Jos pidetään, esimerkiksi Amsterdamissa pidettiin keihään karsinta puistossa, niin sielläkin se oli järjestetty niin, että se oli mitattu ja oli sertifikaatti olemassa, että se on tasainen se paikka. Ja se oli tasotettu tietysti sitten vielä. Niin eihän tuommoisella pellolla voi olla mitään sertifikaattia, missä ne Valko-Venäjällä tehtiin ne tulokset. Että se oli hyvässä lykyssä vielä alamäkeenkin. No sitten mennään juoksulajiin. Vieläkö tänä päivänä, kun ollaan digitaalisuuden aikakaudella, niin pystytään huijaamaan kelloa? No varmaan. Sitä voidaan huijata, jos mennään. Sehän on tietokone, mikä ne ajat sieltä ottaa, niin joku menee sinne softaan ja vähän manipuloi, niin kyllähän se onnistuu.
ongelmaa siinä, että yleensä tulokset on vaan tuloksia. Nyt pitäisi näistä epäilyttävistä tuloksista, pitäisikin heti pyytää esimerkiksi maalikameran kuvaa. Ja ainakin meillä on nyt semmoinen maalikamera, mikä on käytössä monissa, esimerkiksi Valko-Venäjällä käytetään ihan samanlaista maalikameraa kuin meillä. Jos sieltä tulisi nyt epäilyttävä tulos ja välillä on tullut, niin mä olen pyytänyt sen tiedoston, minkä mä pystyn täällä urheilupuistossa avaamaan, ja se kertoo heti, jos käynnistyksessä on ollut jotain häikkää. Siellä mainitaan ongelmat käynnistyksessä välittömästi, ja niitä ei pysty sieltä poistamaan, koska ne on suojattu ne tiedostot. Eli tämäkin on saatu aika hyvin sitten kuriin. No sitten mennään tuuliin. Tuuli on aika isossa osassa, että jotta tulos olisi tilastokelpoinen, pitäisi olla alle sen 2 metriä sekunnissa sen tuulen, niin jos nyt mennään vaikka takavuosina, mennään muinoiselle 80-luvulle, Florent Griffith Joyner naisessa juossut voimassa olevan naisten maailman ennätyksen, niin siinä vaiheessa tuuli näytti 0,0, ja kun katsoo sitä videolta jälkikäteen, niin ainakin minun silmin näyttää siltä, että Griffith Joyner vetää jossain kohtaa melkoisen spurtin, mistä on tuulesta apua, niin voiko se olla mahdollista, että tässä on ollut jonkinlainen huijaus? En usko, että siinä oli huijaus. Siinä on luultavasti ollut tuulimittarin toimintahäiriö. Ja kyllähän siitä videolta kaikki näkee, että siellä meinaa pullot ja putelit lentää tuulessa ja sitten tuuli on kuitenkin nolla. Niin eihän se pidä paikkaansa. Tuuli on varmaan ollut jotain luokkaa 5 metriä sekunnissa. No miten tällaisesta ongelmasta pääsisi eroon, ettei näitä tällaisia epäkuntoisuuksia pääsisi jatkossa tulemaan? No se olisi siellä kilpailupaikalla pitänyt kilpailujohdon hoitaa ja sanoa, että tuulilukema on viallinen ja sitä ei voida hyväksyä. Näin on tapahtunut esimerkiksi Amsterdamissa EM-kisoissa tänä vuonna. Sielläkin tuulimittari näytti nollaa naisten. Parhaan erän aikana oli 200 metriä 7-ottelussa, niin se kovin erä. Niin sitten se kyseenalaistettiin ja katsottiin sieltä lokitiedostoa ja kävi ilmi, että tuulimittari ei ollut käynnistynyt ollenkaan. Mitäs ajatus sellaisesta, että niitä tuuliantureita olisi pitkin sitä rataa, niin saataisiin vähän niin kuin arvoja eri puolilta? Se on totta. Ehkä se olisi vähän sitten taas liian vaikea joka paikka. Se voisi arvokisoissa mennä, mutta mä luulen, että yksi tuulimittari riittää ihan hyvin, mutta mikä ettei niitä voisi olla 2 siinä lähekkäin, että jos toinen on epäkunnossa, niin toinen voisi antaa sitten lukeman. Et varmistus ehkä olisi siinäkin. Maalikameroitakin on kuitenkin aina 2. Sitten suomalaiset versus kansainväliset tulokset, kun kerätte niitä molempia, niin ajatteletko jollain tavalla ikään kuin suomalaisia omassa kastissaan, koska ihan maailman huipullahan monessakaan lajissa suomalaiset eivät yllä? Joo, tietenkin. Ja eihän niitä voi verrata. Ja sitten kun mä teen myös Euroopan tilastoja, niin siinä paljastuu, että lähes kaikilla Euroopan mailla on just se sama ongelma, että niitä pitää katsoa ihan. Ehkä se Euroopan taso on se parempi, sit kun lähdetään Suomen parhaita katsomaan. Ja tietenkin pitää aina katsoa sitä tasoa, millä urheillaan. Et esimerkiksi 2 metriä miesten korkeudessa on jollekin tosi kova tulos. Ja siitä voi iloita, kun joku sen eka kerran saavuttaa Suomessakin, eikä kannata yhtään vähätellä. No mitä muita tilastollisia asioita keräätte muuta kuin metrit ja sekunnit? No tietysti kaikki kerätään, mitä tuloksista löytyy, eli väliaikoja laitetaan muistiin ja kaikki suoritukset kenttälajeissa, niistä tehdään. Sitten jälkeenpäin voidaan tehdä erilaisia laskelmia, että kuka on esimerkiksi paras ensimmäisellä heitolla keihässä, ne voi joskus vaikuttaa johonkin. Reaktioajat otetaan aina muistiin. Ja yleensä kaikki, mitä niissä tuloksissa on. Esimerkiksi kävelyssä varoitukset pyritään tallentamaan. Onko mietteissä sitten tehdä erilaisia analyysejä näistä tuloksista? Eli joku vaikka, että miten jonkun yksittäisen urheilijan niin kuin tuloskehitys on mennyt ja sitä katsoa vähän niin kuin peilaten urakehitystä noin muuten? Ehdottomasti. Just on ollut itsellä ajatusta siitä, että miten ehkä nyt tuli ajatus just Rion olympialaisten jälkeen, kun Suomella ei mennyt niin hyvin, että pitäisiköhän sijoittaa muutama euro siihenkin, että tutkittaisiin näitä, jotka menestyy olympialaisissa.
esimerkiksi nyt lähinnä eurooppalaisia, mitkä voidaan sanoa, että on samalla viivalla suomalaisten kanssa. Sitten katsoo, että miten niiden urakehitys on mennyt ja sitten ehkä verrata niitä suomalaisia ja sen jälkeen ottaa vähän selvää, miten ne harjoittelee ja mitä muuta ne tekee. Koska jokuhan nyt on eri tavalla, jos suomalaisilla menee urakehitys alaspäin ja täsmälleen samalla viivalla olevilla tanskalaisilla menee ylöspäin. Niin. Rion olympialaiset yleisurheilunkin osalta menivät suomalaisilta vähän mönkään. Ei tullut keihäistä mitalia, ei edes kahta, tai ei tullut kahta eikä edes yhtä, vaikka niin alkuun odotettiin. Niin miten nyt kun olet seurannut paljon tilastoja, niin jos mennään vaikka olympiadi seuraavaan 2018, niin mitä lajia sieltä kannattaisi suomalaisittain seurata? Missä olisi tulevaisuuden toivoja? No se voi tulla vielä liian aikaisin, mutta ainakin osanottajina pitäisi olla kuulossa jompikumpi Eero Ahola tai Arttu Korkealaakso, koska nämä pojat ovat viiden parhaan joukossa maailmassa 17-vuotiaiden kuulantyönnössä. Korkealaakso eritoten, koska on 16-vuotias ja on paras 16-vuotias reilusti maailmassa tällä hetkellä. Sitä kannattaisi seurata ja toivoa, koska jos verrataan esimerkiksi Suomen menestystä 17-vuotiaiden EM-kisoissa, missä on sama määrä lajeja ja aikuisten EM-kisoissa, niin se on aika huutava ero, kun on niin kuin mitalisade tulee 17-vuotiaista ja aikuisista tulee yksi. Urheilun ääni. Näin siis tilastopajamies Mirko Jalava. Aikamoinen moguli noiden tilastojen saralla, mutta käydään siihen epäkohtaan. Voiko tilastoihin ihan väijämättä enää tänä päivänä luottaa? Otetaan tuo esimerkki, mistä Mirkonkin kanssa puhuin, eli tuo ennen Rion olympialaisia käydyt moukarikilpailut. Sitten kun kansainvälinen yleisurheiluliitto julkaisi tuon videon, missä kisat, ei kunnon sektorirajoja, ei turvaverkkoja, muutenkin tämä kenttä näytti enemmän perunapeltoa kuin urheilukenttää, niin jotenkin jättää kyllä sellaisen epäilyksen varjon, että voidaanko oikeasti kaikissa kilpailussa saada ihan vertailukelpoisia tuloksia. Niin ja tuohon nimenomaiseen tapaukseenhan Mirkokin totesi, että kyllä se jättää enemmän kuin epäilyksen varjon. Ei voi missään nimessä olla aidot tulokset, sehän on ihan selvä asia. Ja hämmentävämpää kuin se, että noita tuloksia niin kuin keinotekoisesti tehdään, niin on se, että niitä hyväksytään. Oli tosiaan se video, minkä Mirkokin otti esille, se kenttä oli mitä oli, ei ollut varmasti sitä standardia, että se on tasainen ja riittävän pitkä, ja ei ollut sektoriviivoja, ja Mirko otti hyvin esiin sen moukarihäkin, se ei ollut sinne päinkään, mitä pitäisi olla. Niin kyllä mun mielestä se on niinku ihan uskomatonta, että tommosista olosuhteista tehdyllä tuloksilla niin voidaan mennä olympialaisiin. Kyllä, ja ehkä pelkään, että mitä pidemmällä tässä aikaa mennään eteenpäin, niin tulosmanipulaatiot vain lisääntyvät. Sehän on nähty niin kuin jalkapallon puolellakin, tuloksiin vaikutetaan, järjestetään vastustajoukkueelle tahallinen rangaistuspotku, niin tuntuu, että ehkä tuloksissakin joissain tietyissä maissa, kun varsinkin kun Mirkokin sanoi, kun olympialaiset lähestyvät, niin on painetta saada niitä omia urheilijoita sinne ja sitä kautta rahaa omaan toimintaan, niin tulosmanipulaatiot ja vilpit, ne lisääntyvät vain entisestään. Ja jälleen mä vetoon siihen, että se on hämmentävää nykyaikana, on videot, on Twitterit, on kaikki, mistä koko maailma saa heti tietää, jos jotain hassua tapahtuu. Sitten mielenkiintoinen, minkä Mirko otti tuossa esille, oli se tuulilaitteiden, tuulien mittauslaitteiden, että ne voi olla epäkunnossa. Niin kuin puhuitte tästä Florence Griffith-Joynerin maailmanennätyksestä naisten satasella. Liput liahuu ja vesipullot lentelee ja tuulimittari näyttää nollaa. Niin onhan sekin nyt käsittämätöntä, että tommonen voidaan niin kuin hyväksyä. Näinhän se on, että siinä kyllä olisi pitänyt ennen kaikkea kilpailujärjestäjät myöntää omaa epäkohtansa, että tämä ei välttämättä nyt olekaan ihan tilastokelpoinen tulos, koska selvät viitteet ovat siihen, että täällähän tuulee. Tämä on asioita, joihin niin kuin tuntee itsensä aika pieneksi kyllä, että ei pääse vaikuttamaan. Sitten tulee mieleen sellainenkin, kun vaikka pituushypyn se hiekkalaatikon tasoitus, niin ennenhän ei ollut näitä laitteita, mitä nykyään, mitkä sen vetää millilleen samaan kohtaan. Ihmiset veti niiden lastojen kanssa sen tasaiseksi ja
Rooman MM-kisoissaan 86 niin nostettiin italialaishyppää pronssille. A. sillä, että se oli kuopalla se santakasa. Ja B. sillä, että ne mittasi ihan törkeästi vaan väärin. Niin tänä päivänä ehkä tällaisia mittausvirheitä ei pääse niin helposti tulemaan, kun on sähköiset laitteet. Mutta tuohon aikaan oli, että vähän katsottiin, että mistä kohtaa nauhaa aloitettiin mittaaminen. Joo, se on kyllä käsittämätöntä. Mutta mites täällä Suomessa? Uskoitko sä, että Suomessa manipuloidaan? Meillä on vähän totuttu elämään siinä ajatuksessa, että ollaan lintukodossa ja uskotaan, että kyllä nykyään meidän hiihtäjät on puhtaita, vaikka ne 2000-luvun alussa kärryski kaikki. Niin onko sitten meidän yleisurheilijat niin pulmusia, että ne ei väärennä tuloksia? Niin, tämä on hyvä kysymys. Jotenkin tuntuu, että mitä isot edellä, sitä pienet perässä. Eli eihän sitä koskaan tiedä, jos tämäkin pesiytyy, tämä ongelmapesäkin jollain tavalla Suomeen. Ja tilaisuushan tekee aina varkaan. Näin se on. Mistä päästään vielä vähän siihen dopingiin? Mun mielestä se oli oikein hyvin sanottu, mitä Mirko sanoi, että hän pitää näitä manipuloituja tuloksia pahempana asiana kuin doping-tuloksia, koska ne doping-tulokset on kuitenkin tehty. Ben Johnson juoksi siellä Soulissa 978, vaikkakin kärryys, mutta kuitenkin hän on juossut sen. Näinpä, että siihen dopingin etenkin joudutaan se valtava työ tekemään, että tulee hyväksi urheilijaksi. Se, että pistetään jotain hormoneja suoneen, niin se ei välttämättä kenestäkään tee urheilijaa, mutta se antaa mahdollisuuden siihen. Ja se vaatii vielä kuitenkin sen hurjan työpanoksen. Mutta sitten taas, jos on huijannut tuloksessa, että on heittänyt moukari 60 metriä, mutta tuloksia laitetaan 70 metriä, niin onhan se ihan eri asia. On, on. Otetaan tähän väliin tietokilpailukysymys. Muistatko, Kimmo, kuka on ensimmäinen suomalainen dopingista kärrynyt urheilija? Nyt muuten pistit todella pahan kysymyksen. Lähtisin rakentamaan, että olisiko Martti Vainio. Aikaisemmin. Ja mennään jälleen hiihtoon, nimittäin Eero Mäntyranta. Hän kärähti amfetamiinista. Muistaakseni vuosi oli 72, mutta en ole siitä. Anteeksi, 62. En ole siitä ihan varma. Kuitenkin se oli niin, että hän kärähti helmikuussa ja tuttuun suomalaiseen tapaan se pimitettiin, ei kerrottu kenellekään. Ja Mäntyranta sai jatkaa kilpailemista ja sitten vasta myöhemmin paljastui. En tiedä, kyllä täällä Suomessakin on osattu näitä asioita vääristellä. Kyllä, ei meidän kannata olla liian sinisilmäinen moninkaan asioihin. Mutta eiköhän päätetä tämänkertainen podi tähän ja kiitämme jälleen seurasta ja toivotamme mukavaa päivän jatkoa. Kiitos ja moi moi. Urheilun ääni. Löydät meidät myös Facebookista Urheilun ääni ja Twitteristä @urheilunaani.